Malipurkin ohjeessa ilmoitetaan, että yhtenä litralla malia voi malata 6 neliömetriä. Kuinka paksu malikerroksesta tulee tätä ohjeita noudattaen? Okei. Okay. Ensimmäisenä eli 1 litra. Yksi litra. Yksi ja tuna 1000 kuutiometriä. Yksi kuutiometriä on 1000 litraa. Jos on 1000 litraa, on yksi kuutiometriä. Yksi litra on yksi altuna 1000 kuutiometriä. Ja tämä on 0,001 kuutiometriä. Kerroksen paksu on 0,001 kuutiometriä jaetuna, eli tämä 6 neliömetriä. Silloin saadaan 1,67 noin potenssi -1 ja -4 metriä. Okei, lasketaan. Ja sitten tämä on metriä. 1 metriä on 1000 millimetriä. Jos on 1,67 kertaa 10 potenssi -4, se on 1,67 10 potenssi -4 kertaa 1000. Se on 0,167 millimetriä. Eli tämä on noin 0,2 millimetriä. Eli vastaus on. Vastaus. Maali. Paksu. Okei. Eli kysymys on, maalipurkin ohjeessa ilmoitetaan, että yhdellä litralla, täällä sanoo yhdellä litralla 1 litra. Ja sitten voidaan maalata noin. Eli 1 litra on tilavuus. Ja sitten tuo maalataan 6 neliömetriä, eli tämä on pinta-ala. Eli tarkoitan noin, tämä pinta-ala on 6 neliömetriä. Eli tämä
Jos maalataan, eli tuo pinta-ala, eli maalitilavuus on 1 litra, eli tämä paksu, tämä pintapaksu maalatuna, eli se on 0,2 millimetriä tuossa maalipaksu on tämä. Ja sitten vielä 1 kuutiometriä on 1000 litraa. Eli meillä on 1 litra vai? Eli pitäisi muuttaa litrasta noin kuutiometriäksi. Sillä jaetaan 1000. 1 jaettuna 1000. Saadaan tämä 0,001 kuutiometriä. Ja sen jälkeen maali kerroksen paksu. Se on tilavuus jaetuna pinta-ala. Eli meillä tilavuus on vain 1 litra. Maali on vain 1 litra. Ja sitten tuo maalattava pinta-ala on 1,64 metriä. Eli sillä saadaan tämä paksu. Mutta tämä on metriina. Vai me muutamme niin se millimetriksi. 1 metri on 1000 millimetriä. Silloin saadaan tämä pois, sitten tulee 1000. Tämä on millimetriä. Noin. Eli pyöristettynä se on 0,2. Tämä on vastaus.